Tässä maailmankaikkeudessa on vain kolme asiaa, joihin voi luottaa. Oma pää. Hei, Mail. Ja internet, koska kattokaa nyt tätä. Hey, Mail. Mä sain nää kaksi syöpäpotilasta tuolta sängystä jollain ihmeen kaupalla internetin syövereiden avustuksella. Ja mä en enää muista, mitä tapahtui, mutta ei sillä ole väliä, koska nyt meidän pitää saada nää kuosiin, koska nää jävät on ihan pohja lukemissa ja nyt on... Niin ne olekaan. No okei, olkaa te sit siinä. Keikistelemässä meidän etupihalla. Menkää sisälle oikeesti, hankkikaa huone, jonka teille olen hankittanut. Mene sinä vaikka tekemään jotain. Miks mä kuolin? Hetkinen! Wait! Ai, se olikin... Ei se kuollutkaan, hyvä. Oikein hyvä. Pitäisikö täältä tuoda jotain? Ei tarvitse tuoda. Varmaan, koska sitten tänne saattaa tulla ehkä hieman yksinäistä, koska mä en jaksa alkaa tuoda tänne uusia hahmoja, joten... Annetaan vaan olla. Viston pylys on saavutettu. Nyt olet vanhuus. Voit haltaisi soittaa töihin ja kohteemasi eläkkeelle. Pääsit nauttimaan antillistelle, kestä et lähe eläkkeelle. Olpa kammattava ilman vaihe. Jokaisen täytymisesti kerron rypeä pohjimmissa oikein kuulua. No kai, kun sä olit jossain... Miks se... Seis. Miks se muija lähti? Mitä vittuu? Se on tie elämään. Siis... Voi p***le. Tänään pitänyt mennä. No okei, ei se haittaa. Koska mä oon saanut tän nyt tehtyä ukon ja toivottavasti me nähdään hänet tässä jaksossa. Sitten me voidaan... Shippaa niitä yhdessä kaikki. Joo. Luetaas nää vielä. Bogi on nyt vanhus. Ollessaan aikuinen hänestä tuli penniten polo. No kai kun sä vaan nukuit sängyssä kaikki päivät. Mikä sua vaivaa? Ihan kamalaa! Bogi ei ole saanut elämältään juuri mitään mitä halusi. Jos onnelliset simit ovat pitkäikäisiä, kuinka hän hänenkään. Sillä ei ole väliä. Simsinin vakuutusyhtiö tukee surevia. Raha helpottaa menetyksen kokeneiden arkea. Nelli oli hankkinut vakuutuksen, jonka edunsa aina on kolme henkilöä. Esimerkiksi Simin Nelli ystävä Lissu sai 164. Miksi? Simin Nelli lapsi Anna sai 2 000. Nice! Ja Simin Nelli puoliso Bogi sai 4K. Vitsin jees. Okei. Okay. Sulla on näitä lomapäiviä nolla. Sun pitää mennä töihin niinku 1,5 tunnissa. Ja sä myös meet sinne, koska sä oot niinku kussu mun elämä niinku kokonaan. Joten... Enkä mä jaksa kattella sua kaiket päivät täällä. Hetkinen, tossa on toi... Me ei sitä voida tohon jättää. Me viedään se tänne, minne se kuuluu. Tuonne noin sinun... Entisen... Oho, tää... Trippaa. Entisen ukkos viereen, joka on nykyään minä, mut silti. Hihi. Toisaalta... Pitäis ehkä niinku heivaa tää pois. Koska tässä on nyt tämä virallinen äijä. Paitsi et... Tos lukee Dante, se tässä lukis sit Uivel ja sitä minä en siedä. Joten ehkä mä sit myyn tän jätken hautakiven. Ja saan siitä hyvät majid. Jatkaa jos teilläkin olisi niinku tämmönen päiväpalkka. Niinku 500 € päivässä silleen. Ja sä oot töissä tyyli 6 tuntia niinku kiitti. Kelpais. For real. Postin tuo jävä meidän luo. Sä tokkoi. Hetkinen. I honestly don't care, I'm just here to have a good time. Katso tuota hienoa bussia. Se näyttää sitten, että se puskaa sun mielisairaalan hengusta. Does these red stripes... Se vie sut sinne mikään Haarajoelle. Haarajoelle, vittu. Mikä vittu se paikka on? Kellokoski, niin sinne. Vie sut sinne. Valtaisin litsuun, ku oltais kellokoskella. Anna on menettänyt neitsyt. Voi vitsi, pojat. Meillähän on täällä ihan perhanasti viidiä. Sitä mangaa siis. Kato perhana, hän tuli kotiin. Mitkä sun työajat on, mies? Jaa. Tyli. En mä tiedä. Samat kuin mulle.
Niin, pitää se koirakin hankkia jossain vaiheessa. Kun sitäkin ollaan tässä luvattu vähintään 10 vuotta. Peilimies. Harjoittele olemaan peilimies. Toisaalta mä saatan missata sen äijän. Sä missasit jos sen! Jos mä oon koko ajan tuolla talon sisällä, niin se voi olla vähän persistä. Eiköhän se jossain vaiheessa tuu pimpottaa ovikelloa, hakkaamaan ovea. Hyvä, kun ollaan tällaisessa Suomen ajassa, niin ne pimeeksi niinku yhdessä tunnissa. Ehkä sulle riittää se 2 pistettä. 2 chains! Kiitos, Herra Jeesus Kristus, tehdäänkö susta vaikka Rasta? I'm in the family. Älä kattele niitä kukkii, mikä sulla on? Me tehdään susta tämmönen, tää näyttää ihan silti jätkältä, mikä oli siinä Terranovassa se ihme päällikkö dude. Kato, nyt jäbä tykkää saman tien. Pasi kirjattu ulos. Pasi voi haistaa paska. Eiköhän tuo riitä sinulle, poika. Poika jäbä on niinku puoliksi haudassa ja mä oon silleen hei. Hänellähän on jo toinen jalka haudassa. Sitä vähän onnikalaa sinulle. Paljon proteiinia. Kato, meillä on vapaa päivä. No niin, sitten me tehdään vähän puheluita. Puhelu. No voi perhana, se ei löytynyt tosta. Joten pitää sit vaan odottaa. Älä nyt tuu siihen, herran jumala. Okei, lukemalla ja jumalautta. Hetkin, onko se tossa? Onko se tossa? On Sale. Se on tossa ja mikä hänen nimensä se on? Joni Maisema! Et mene mihinkään, perkele. Noni, yes, noni. We made it! Kato, plus tonny! Heti hit off, niinku yes. Yes! Nyt meidän täytyy... Sinä voit lähteä muualle siitä flexaamaan, perkele. Mikäs toi oli? Hän ei ollut valmis. Älä revi niitä kukkasia. Meillä on muuta tekemistä. Miinus, what? Et sä voi olla tommonen paska jätkä for real. No oot sä kyllä yks paska jätkä oikeesti. Voit sä edes yrittää. Siis tuliks teille nyt beefiä vai mikä tässä on hätänä? World Star! Sammuta se helkkarin Toosa TV nyt. Tämmösit vaan vitsailen ihan homona sulle, kun sä oot tykkäämään musta for real. Sä tykkäät lentokoneessa, right? Meillä semmonen törmäs just johonkin torsoon. Siis tää jatka on ihan perseestä. Mä niinku tässä yritän kaikkea, mutta se ei niinku tykkää mistään musta paitsi jostain helvetin vitseistä. Niinku mitä helvettiä jää. No eipä tietenkään. Vittu sä et tykkää mistään. Sä oot ihan paska jätkä. Mä et mene kattoo mitään salkkareit. Toisaalta ne loppu just. Eli sä menet varmaan sit kattoo jotain Simpsonia. Mikä vittu sua vaivaa? Nähdään myöhemmin. No vittu haista paskaa. How could this happen to me? I made my mistakes. Got nowhere to run. The night goes on as I'm fading away. I'm sick of this life. I just wanna scream. How could this happen to me? Ei kyllä mennyt yhtään hyvin tämä reissu. Ja sit mä vaan tein fuckboyin, joka on tosi huono juttu. Ja sit mun täytyy tehdä vaan kaikista toistensa kopioita ja vaan tyyliin muokata niiden ulkonäköä vaan silleen. Oi vitsi. No kun sä oot tommonen gentleman, niin käydetään sit pukuarkia sun. Se on much more class. Onks toi kissa vai koira? Se on nusku! Se on kihja. Voi pirru sentään. Sinä pirru! Ei mennyt kyllä yhtään hyvin tämä asia. Perkele. Perkele! No, aina ei voi voittaa ja meillä on konekin puoskana, niin ei todellakaan voi voittaa. Mulla oli paljon parempi fiilis ennen kuin mä aloitin. Nyt mulla on ihan kökkö fiilis. Shit. Ei tän näin pitänyt mennä. Mut jostain syystä se bitch ass nigga on
niin vaikea vitun diiva. Lähdetään kouluttaa sitä tunnin päästä. No kai tässä ehtii muutamat pannarit syödä. Pannukakku! The Crash Bandicoot. Jäpäli jäi helkkari pedit petaamatta. No olen mäkään koskaan aamulla petaamut silti. Hän on ihan niin kuin minä, ja nyt me taas kulutamme aikaa, katsoen kun tuolla on vihreätä shaisha ja tuossa on harmaata savua. Kiitos. Nyt minä voin ainakin feilata tässä. Bogi oli paiskinut töitä tavallisen tapaan koko päivän, kun eräs toimiston ynseämmistä työkavereista äkkiä marssi hänen luokseen ja haastoi hänet itse varmana sormikoukkuun. Otsa 12. 21. Bogi pohti outoa haastetta, pitäisikö hänen ottaa haaste vastaan vai torjua se. Jos mä otan sen vastaan, niin ehkä mä saan turpaista kaikki on silleen haa, sä oot ihan beach ass, mut mä oon kuitenkin, mulla on toi gymi juttu ihan maksimis, niin en mä voi hävitä tota. Mut jos mä torjun sen, niin sitten kaikki on vaan silleen kot. Jos mä annan asian olla, niin en mä ikinä anna asian olla, joten hyväksytään. Bogi ei ollut koskaan pitänyt haasteesta, joten haaste oli erinomainen tilaisuus näpättää tätä hieman. Niinpä hän hyväksyi haasteen ja otti tiukan sormikoukkuasennon. Valitettavasti osaston esimies voi painua vittuun. Sattui paikalle juuri kun kaksikko oli aikeensa aloittaa eeppisen sormiväännön. Voi tällaista peliä täällä pelataa työaikana, jos teillä ei ole riittävästi hommia nykyisissä työtehtävissä, ne täytyy siirtää teidän tehtäviin, joissa hommia riittää. Rötväilystä kiinnoit Bogi alenne, että oikeesti millainen bitchass Niko tuolla oikeesti töissä, niinku voi herra jumala. Haista vittu! En hyväksy tätä. No pidä sinä pääs kiin! Vittu! Bogi alennettiin, koska hänen työsuunnituksensa on kehno uusi nimikin kouluttaja. En mä oo mikään kouluttaja, voi jumala perkelee. Vittu! On se pitänyt arvata vittu. Elämä on paska. Täydellistä on paska! Ja näin jää kaapille. Siellä kuolleet arvia! Hän mieti sitä paskaa duunia. Ja laskutkin tulee, onpas taas hyvä päivä tämä nyt. Kiva. Tosi kiva! Juh, elikkäs. Tämä jakso meni ihan päin helvettiä, koska Joni maisema voi haistaa paska. Voi vitsi pojat. Täytyy sit katsoa, mitä sen kanssa tehdään, että pitääkö tehdä uusi henkilö vai pitääkö meidän nyt panostaa 100% tähän fuckboyhin. Joo, nähdään ensi kerralla. Nyt mikään enää ole.